ihan ok aika, että varmaan kauden paras aika jos sijoitus neljäs, että tästä on ihan hyvä lähteä eri. Ensimmäinen erä ajettu ja otin hyvän startin, pääsin heti kärkeen siinä ja sitten Koskalan Niko tuli musta ohi ja yritin roikkuu perässä, mutta se tuli vähän eroon sitten ja en oikein saanut ajorytmistä kiinni kunnolla ja oli tosi hankala ajan minä, mutta parannin sitten vähän loppuun kohden ja kuitenkin kakkosena maalissa niin, ja pistejohto kasvoi nyt tässä, niin se on pääasia. Että ihan hyvä ero loppuun. Tää täytyy vähän, jos taas ajolinnat sujuu paremmin ja ajon kulkee paremmin koko ajan. Okei, hyvää sijoitusta siihen. Tää on vähän keinoimpi startti ja kolmas paikasta ei ole liian pitkää kilpaa siinä ja sitten joku tekee tosi paljon duunia ja väsähti sen jälkeen kun nousin kolmanneksi siinä ja pojat oli niin kaukana siinä vaiheessa, että ei pystynyt lähteä haastamaan niitä ja sen perässä tuli Erkki Kahrelia kovaa musta ohi ja olin sitten neljätänä maalissa kaiken antaneena, mutta totaalin kolmas ja pistejohto säilyi. 7 pistettä eroon nyt Santtu Tiaseen ja seuraavaksi vedetään viikon päästä Imatralla. Katsotaan mitä siellä menee.